Tämä on Työelämän tarkoitus podcast. Yhteiskunta muuttuu, maailma muuttuu, teknologia kehittyy. Nykyinen työelämä haastaa meitä kaikkia monella eri tavalla. Tässä podcastissa paneudumme työelämän murrokseen ja ennen kaikkea työhyvinvointiin mielenkiintoisten vieraiden seurassa. Tervetuloa mukaan. Minä olen Mikko Romppanen Hämeen ammattikorkeakoulusta ja tämä on Työelämän tarkoitus podcast. Ja tänään minulla on täällä vieraanani työhyvinvoinnin professori emerita Marja-Liisa Manka. Tervetuloa mukaan. Kiitoksia. Todella hienoa, kun pääsit mukaan tähän meidän podcastiin. Kiva tulla mukaan. No niin. Ja tosiaan Marja-Liisalla on pitkä historia työhyvinvoinnin ja johtamisen tutkijana ja kouluttajana. Sä oot ollut tuolla Tampereen yliopistossa tosiaan 11 vuotta työhyvinvoinnin professuuria hoitamassa. Kyllä. Ja edelleenkin toimit sitten niin kuin työhyvinvoinnin johtamisen dosenttina ja yrittäjänä. Ja olet monenlaisissa kehittämisprojekteissa ja monenlaisissa tutkimuksissa ollut mukana ja olet edelleenkin. Ja olet tehnyt monta kirjaa aiheeseen liittyen työhyvinvoinnista, työn ilosta, elämän ilosta tai elämän merkitykset, eikö niin? Kyllä, tässähän niitä on monenlaisia. On työhyvinvointi, on elämän ilo. No sitten työn ilo niin ikään tietenkin on yksi semmoinen, jossa on perusteos. Mutta toisaalta sitten eihän se yhtä iloa voi olla, eli stressikirjakin syntyi lähinnä omiin tarpeisiin. Okay. Eli tarvittiin siitäkin vähän jotakin kirjoittaa, koska nykyään työelämää vaivaa aikamoinen kiire ja aikapaine ja ihmiset ovat väsyneitä. Todellakin. Minusta tuntuu, Marja-Liisa, että tämä sun teema, työhyvinvointi, on tänään varmaan ajankohtaisempi kuin ehkä koskaan. Jos mietin niin omaakin historiaa työelämästä, niin se on tänään niin todella tärkeä teema. Näin mä sen ajattelen. Kyllä se minustakin on ihan hirveän tärkeä ja on tosi iloinen, että se käsitys työhyvinvoinnista on muuttunut matkan varrella. Että silloin kun minäkin aloitin 2004 professorina, niin se käsitettiin lähinnä keppijumpaksi ja tämmöiseksi hyvinvointipäiviksi ainoastaan. Mutta tänä päivänä ymmärretään, että se tuottaa jokaiselle työpaikalle vaikuttavaa työtä, kun ihmiset voi hyvin, ja toisaalta myös ihmiselle itsellensä iloa ja elämän tyytyväisyyttä kaiken kaikkiaan. Joo, aivan loistavaa. No kuule, hei. Ajattelin sillä tavalla, että voisi tänään tässä niin kuin ensimmäiseen keskusteluun tämmöisen vähän niin kuin ehkä kuuman perunan tietyllä tavalla, eli tämän työpaikkakiusaamisen ja henkisen väkivallan työpaikassa. Olet myöskin tähän paneutunut muiden asioiden tiimoilta, niin kuin ohessa paljonkin, ja se olisi, mä luulen, että se on sellainen asia, mikä varmaan koskettaa montaa kuulijaa ja katselijaa, tämä työpaikkakiusaaminen. Ja sitten sitä kautta voidaan lähteä katsomaan sitä johtamista ja työn iloa tuottavaa johtamista ja sen tyyppisiä asioita, jos sopii. Mutta otetaan kuitenkin kaikkein tärkein asia tähän heti ensimmäisenä, eli mä aina pyydän vierasta tuomaan tai pyytämään jonkun tämmöisen kasvin tai kukaan tähän meidän studioon, jotenkin kuvaamaan hänen näkemystään työhyvinvoinnista. Ja meillä on tänään tämmöinen tosi kiva herkkä kukka tai kasvi täällä. Sen nimi on Unelma. Nimikin on hyvin niin kuin mukava mun mielestä. Niin kerropa Marja-Liisa Manka, että minkä takia meillä on tänään tämmöinen unelma tässä meidän pöydällä, kun lähdetään puhumaan työhyvinvoinnista? Silloin kun sä esitit mulle tämän mielenkiintoisen kysymyksen kukasta, niin aloin pohtia, että mikä ihme se voisi olla. Tuli mieleen jos kuinka monta kukkaa, mutta sitten yhtäkkiä minun päässäni pälkähti unelma, asparaakkus sukuinen kukka, joka oli minun kotiini seinällä. Ja jollain tavalla se minusta kuvastaa työhyvinvointia siinä mielessä, että unelma tarvitsee valtavasti huolenpitoa. Eli se kasvaa isoksi ja merkitykselliseksi kasviksi sinne seinälle. Se oli kokonaan peitti sen seinän. Toinen oli posliinikukka, joka meillä oli. Mutta se tarvitsi kosteutta ja ilmavia juuria. Eli jotta työhyvinvointia voi syntyä minusta, niin se tarvitsee sitä samaa, että sun täytyy juuret olla kunnossa. Eli sieltä menneisyydestä voi tulla asioita, jotka vaikuttavat valtavasti sinun arkipäivääsi ja hyvinvointiisi. Toki ilonaiheitakin, ei pelkästään taakkoja, mutta toisaalta sitten siellä se, että sä et tunne niitä, etkä ole puhunut niistä koskaan, hankaloittaa valtavasti sinun elämääsi.
silloin kun ne tulee tietoiseksi, niin niitä pystyy sitten niiden vaikutusta olemaan siirtämättä vaikkapa jälkipolville. Eli monella tavalla se symbolisoi sitten. Vielä yksi asia muuten, mikä liittyy unelmaan. Ja oikeastaan siihen erilaisuuteenkin. Äiti oli tavattoman antelias ja halusi tehdä aina hyvää. Ja meillä kävi aina semmoinen romaaninainen kylässä, jolle avattiin aina ovet, kun hän oli virkkaaja ja äitikin oli virkkaaja. Hänellä oli mukanaan tytär Unelma, niminen tytär. Niin se yhdisti tähän unelmaan sitten, että jollain tavalla kaikki ihmiset on tärkeitä ja samanarvoisia. Jäi mulla päähän soimaan tästäkin syystä, että kaikkia täytyy kohdella hyvin. Ja äiti aina työnsi sitten paketin kouraan tälle Hulda-äitille, kahvipaketin kouraan, kun lähtivät meiltä kotoa. Okei. Aivan mahtava tarina kuule unelmanimisestä kasvista. Kiitos Marja-Liisa. Ja musta on tosi hienoa, että hyvin niin kuin herkkä. Ne on hyvin kivat nämä oksat tässä. Että itse ajattelin ehkä näin, että tietynlainen herkkyys kanssa liittyy ehkä, niin kuin tavallaan, ehkä johtamiseenkin tavallaan. Että voi ymmärtää tavallaan toisia ihmisiä ja kollegoita ja niin edelleen. Että toden totta, sinä otat empatiaa tähän mukaan. Eli tämä empatia, tunneälykkyys on yksi hyvin tärkeä taito meille jokaiselle. Ja myös se, että me otetaan huomioon kaikki ihmiset siellä työpaikalla. Ei kiusata ihmisiä, vaan annetaan kunkin kukoistaa omalla tavallansa. Tämä kukkiikin muuten joskus aina silloin tällöin, että vaikka kukka on vähän vaatimattomampi kuin jollakin muulla, mutta joka tapauksessa kukkiikin. Okei, kiitos Marja-Liisa. Tämä oli hieno startti tähän meidän keskusteluun. Ja jos lähdetään katsomaan tätä meidän valitsemaamme teemaa, eli tämä työpaikkakiusaaminen, niin ensimmäisen keskustelun teemaa siis, puhutaan sitten muustakin vielä, mutta työpaikkakiusaaminen ja epäasiallinen käyttäytyminen työpaikalla. Niin varmaan terminä kaikille kuulijoille jollakin tavalla tuttu, mutta että jos ihan miettii tämmöistä niin kuin näkökulmaa, että mistä me puhutaan, kun me puhutaan työpaikkakiusaamisesta. Eli miten sä määrittelisit, Marja-Liisa, tämän työpaikkakiusaamisen, eli mikä on niin kuin työpaikkakiusaamista tai epäasiallista käyttäytymistä ja millä tavalla se eroaa siitä niin kuin normaaleista ikään kuin tämmöisistä erimielisyyksistä tai eri näkemyksistä tai tämmöisistä konflikteista, mitä aina tulee ihmisten välillä ymmärtääkseni, niin miten sä määrittelisit työpaikkakiusaamisen kokemuksen perusteella? Sehän on ainakin yksi tärkeä asia on se, että se on toistuvaa, että siitä ei vaan tapahdu silloin, että se on jotenkin kertaluonteista, vaan että se on jatkuvaa ja toistuvaa. Jokaisella voi olla huonoja päiviä ihmisellä ja se on ihan normaalia, mutta sitten kun se alkaa olla jatkuvaa ja sehän voi olla hyvin monenlaista, että se voi olla syrjintää, se voi olla avointa, ulkopuolelle jättämistä esimerkiksi, voi olla sitä, että se on piilevää, eli että sitä ei suoraan pysty näkemään, vaan se ilmenee syrjintänä, vaikkapa työhönotossa, selän takana puhumisena, häirintänä, lähettää kirjeitä, emme halua pitää sinua tällä työpaikalla, siis tämän tyyppisiä kaikkia. Että se on valtavan lavea käsite kaiken kaikkiaan se kiusaaminen. Joo. Ja nimenomaan se, miten se ihminen kohde kokee sen, niin riippuu sitten se, että onko se kiusaamista vai eikö se ole kiusaamista. Että se ihmisen kokemus on hyvin tärkeä, että toinen on hyvin herkkä niin kuin unelma ja toinen taas ei ole yhtä herkkä, kestää enemmän kaiken näköistä käyttäytymistä. Mutta työyhteisön näkökulmastahan on hirveän tärkeää se, että se havaitaan ja nostetaan esille, koska sillä on kauaskantoisia seurauksia yksilölle itselleen, työn toimivuudelle ja toisaalta myös yhteiskunnallisesti. Että me haaskataan ihan valtavasti resursseja työyhteisössä. Jos ajatellaan, että joku kokee, että häntä ei arvosteta esimerkiksi työpaikalla, niin sehän tarkoittaa silloin sitä, että hän ei kovin hyvin tee sitä työtäänkään. Ja totta kai se piilevästi heijastuu myös koko työyhteisöön sitten se aikaansaamisen vaje. Kyllä. Joo. Ja mä ajattelen just sillä tavalla, että tämä on sekä yksilön että yhteisön että yhteiskunnan tavallaan asia. Nämä kaikki aspektit otetaan mukaan tähän meidän keskusteluun, että mitä se on yksilölle, mitä se on yhteisön näkökulmasta ja mitä se yhteiskunnan näkökulma sitten siinä on myöskin. Toivon kanssa tosiaan kiinnostaa siitä, että onko se näin, että jos miettii työpaikan kiusaamista, niin onko se niin subjektiivinen vai objektiivinen, että onko se, jos mä koen, että mua kiusataan, onko se niin todiste siitä asiasta, vai pitääkö se pystyä myöskin näkemään jotenkin niin ulkopuolelta, että okei, nyt näin tapahtuu. Sä äsken viittasit siihen, mutta että kyllä se sillä tavalla on, että liikkeelle tietenkin täytyy lähteä sitä subjektiivisesta kokemuksesta ja sitten pitää selvittää, että mikä se oikeasti on
käytännössä, miten se on ilmentynyt, onko jotakin esimerkkejä, ja sitten yrittää yhdessä keskustellen miettiä sitä, että onko tämä sitä vai eikö tämä ole, onko tämä jatkuvaa, millä tavalla se sinuun vaikuttaa. Että jos ajatellaan, että esimerkiksi joku ihminen kokee, että häntä kiusataan, niin joku saattaa tosiaan olla herkempi ja välttämättä se ei koko yhteisön näkökulmasta. Kukaan ei ole edes ymmärtänyt, että se on kiusaamista, mutta jos sitä ei oteta esille, niin se jää ikään kuin jurraamaan sinne mielen sisälle ja se vaikeuttaa sitten koko työyhteisön toimintaa. Joo, kyllä. Että tässäkin on niin erilaisia niin tässäkin suhteessa tietyllä tavalla. On. Just oli puhetta tuossa, niin kun aloitit tätä keskustelua, puhuttiin tekniikan poikien kanssa siitä, että jos miettii vaikka tämmöistä niin huumoria, kun mäkin olen tämmöinen huuleheittäjä tavallaan luonteelta ja näin, niin siis sehän voi olla niin, että mä koen olevan niin hauska ja hekotellaan ja naureskellaan ja sitten toinen kuitenkin loukkaantuu, ei välttämättä ehkä kehtaa sanoa sitä. Ja just se tuli tämä kanssa esille, että jos se vitsi ikään kuin toistuu koko ajan, aina joku tietty, että kerta on kerta, mutta tavallaan, että tulee semmoinen tietynlainen naurun aihe tai joukkauksen aihe jonkun ihmisen piirteistä, niin me ei aina voida myöskään tietää sitä, miten toinen niin kokee. Ei voida tietää, ei. Ja se on sitä tunneälykkyyttä, että me havaittaisiin se vaikutus, millä tavalla me toisia kohtelemme, että se näkyy meistä kuitenkin. Ja sitten se, että kuka kiusaa, niin siinäkin on tutkimustuloksia olemassa. Työolobarometri seuraa kiusaamista vuosittain aina, niin eihän sitä nyt ihan hirveästi koeta, mutta esimerkiksi se on siinä työpaikkakiusaamista 26% kokee sitä joskus tai aina. Aina on muutama prosentti ainoastaan, joka kokee, mutta kuitenkin onhan se aika iso luku, 21-26% kaiken kaikkiaan se, jotka ovat kokeneet sitä. Ja tästä porukasta sitten esimiehen taholta kiusaamista on kokenut jotain, voisi sanoa 16% keskimäärin. Joo. Ja sitten työkavereiden taholta noin 30% ja asiakkaiden taholta nykyään sitten kans myös suurin piirtein saman verran, että vähän toimialasta riippuen voi sanoa, että ketkä ovat niitä kiusaajia, mutta onhan se aika järkyttävää, että ajatellaan, että esihenkilökin voi kiusata, taikka sitten, että työkaveri kiusaa ja näin, niin ne luvut on aika isoja, mutta me ollaan kyllä edistytty Suomessa siinä, että me ei enää olla Euroopan johtomaa työpaikkakiusaamisessa ja häirinnässä, vaan että me ollaan tehty asialle jotakin ja se alkaa vaikuttaa. Osaatko meille sanoa, että mikä on se, mitä on tehty? Onko se tavallaan, että on puhuttu siitä asiasta, ollut riittävää vai onko tehty tämmöisiä interventioita sitten kanssa työhyvinvointiin liittyen tai työsuojeluun liittyen, mikä vaikuttaisi tähän asiaan? Että se on parempi se tilanne. Kyllä tietysti nämä kaikki asiat liittyy siihen, että on koulutettu, on kehitetty pelisääntöjä, mutta toisaalta sitten nyt tällä hetkellä tietysti on tilanne taas hankalampi siinä mielessä, että kiire ja aikapaineethan aiheuttavat sitä, että ihmisen käyttäytyminen muuttuu arvaamattomammaksi ja sitten toimitaan silleen niin kuin selkäytimellä, että ollaan ärtyneitä ja kiukkusia. Niin näin ollen niin kuin tässä on ikään kuin meillä vaarana se, että se taas alkaa lisääntyä sitten, tämä kiusaamisen määrä. Joo, tätä olen itse kanssa ajatellut tuossa, että onko tämä nykyaikaisen, kun kilpailukyky on niin jatkuvasti pinnalla ja tuntuu, että kilpailukyky on niin ihmisen tärkein ominaisuus melkein tässä nykyisessä työelämässä. Ja sitten on tosiaan näitä tavoitteet ja raha on tiukalla ja pitäisi silti suorittaa niin paljon ja resurssit on tiukoilla. Että voiko tämmöinen tosiaan vaikuttaa siihen, että tämmöinen ikään kuin kilpailuyhteiskunta tuottaa semmoista niin kuin ympäristöä, mikä edesauttaa sitä kiusaamisen syntymistä tietyllä tavalla. Että se nostaa semmoisia piirteitä esiin meistä kaikista ehkä helposti tai yhteisössä. Kyllä ehdottomasti ja juuri tämmöisiä narsistisia piirteitä, vaikka ihminen ei olisikaan narsisti, niin silti sieltä löytyy tämmöisiä piirteitä, jotka tämä yhteiskunta suosii ja sehän ei mitenkään ole kovin työyhteisön näkökulmasta rakentavaa millään tavalla. Ja erityisesti se, että koko aika on kiire eikä pystytä yhdessä keskustelemaan asioista, kehittämään työtä, kehittämään työhyvinvointia, niin aiheuttaa myös paineita huonoon käytökseen. Mutta toisaalta sitten, mitä paremmin me tunnettaisiin toisemme siellä työyhteisössä, niin sitä helpompaa se kanssakäyminen olisi ja me sallittaisiin ihmiselle myös se huono päivä, että
että voi olla ikävä ja kiukkunen joku tyyppi siellä työyhteisössä, että voitaisiin tavallaan auttaa häntä siinä, että mitä sulle on sattunut, voinko auttaa, että puhuttaisiin niistä asioista ääneen, niin se ei jäisi sinne minnekään taka-alalle. Musta olisi hirveän tärkeää ihmisen itsensäkin sitten kysellä, että jos jostain loukkaantuu, niin kertoo, että mitä sä tarkoitit sillä, tarkentaa sitten vähän tarkemmin, että monesti syntyy väärinkäsityksiä kiireessä vielä, ettei se toinen tarkoittanutkaan ollenkaan sitä, mitä itse ymmärsit siitä asiasta. Että se hahmottuu vähän niin kuin ehkä kaksi maastoa tietyllä tavalla, niin kuin semmoinen tosiaan, että me on niin kuin tahattomasti tai vahingossa, tai jokaisella voi olla niin kuin huono päivä, tai joku ei ymmärrä sua, tavallaan syntyy tämmöisiä niin kuin tilanteita, mitkä on niin kuin epämiellyttäviä jollekulle. Ja jatkuessaan sitten voi muodostaa tämmöinen niin kuin kiusaamistilanteen tietyllä tavalla siinä. Mutta sitten taas tämä toinen juttu on myös se, että voiko sinusta sanoa näin, että on olemassa ihmisiä, mitkä niin kuin jatkuvasti käyttäytyy kuitenkin epäasiallisesti. Puhuit tuosta narsismista äskettäin. No on, viittasit, että tämä on varmaan myös tilanne, että sitten vaikka me kaikki voidaan olla niin kuin jossakin määrin kiusaajia tai käyttäytyä epäasiallisesti jossakin tilanteessa tai lyhytaikaisesti, niin sitten tosiaan on ehkä ihmisiä, jotka tavallaan kuitenkin niin kuin osa sitä toimintatapaa. Kyllä on, totta kai näin on, että jotkut ihmiset ovat juuri siihen niin kuin narsismiin viittaavia tai sillä tavalla käyttäytyviä, mutta toisaalta voi olla myös sellaisia, jotka käyttäytyy niin, mutta eivät niin kuin ymmärrä sitä omaa käyttäytymistään ennen kuin se tehdään siellä työyhteisössä näkyväksi jollain tavalla ja saa keskusteltua asioista, että työturvallisuuslain mukaanhan esihenkilön on puututtava kiusaamiseen, mutta eihän hän voi puuttua siihen, jos kukaan ei tule kertomaan. Ja monesti voi olla semmoinen hankala tilanne sitten siellä työyhteisössä, että kukaan ei uskalla ottaa puheeksi sitä asiaa, mikä vaivaa. Ja monesti helpoimpana kokee tämä kiusattu sen, että lähtee sieltä työyhteisöstä, mikä se on hirveän valitettavaa, että tämä kiusattu joutuu lähteen, koska se käyttäytymismalli voi jäädä sinne työyhteisöelämään, että tulee uusi henkilö, joka taas on se kohta, että me siirretään toiselle, että se on se Virtasen vika, että tämmöinen syyllistävä kulttuuri edesauttaa sitä kiusaamista kaiken kaikkiaan. Joo. Mä oon niin miettinyt, että jos miettii tämmöistä kiusaamistilannetta, niin jokuhan on sanonut näin, että se ongelma ei ole se, että pahat tekee niin kuin pahoja asioita, vaan se, että hyvät ei tee niin kuin mitään. Tai jos vähän kärjistää pahalta tai hyvää, nyt ei ole hyviä termejä, mutta ylipäätään sitä, että se, että niin kuin ihmiset niin kuin antaa sen tapahtua, kun se ei kohdistu niin kuin tavallaan itseen. Niin toi on varmaan totta, että jos jollakin tavalla pääsisi semmoiseen kulttuuriin, että mä niin kuin puutun, että okei, Marja-Liisaa kiusataan, mä puutun siihen tilanteeseen tai käyn kysymässä, mitä sulle kuuluu tai sen tyyppistä. Että se on varmaan myöskin yksi kuvio on se, että ihminen kokee ehkä olevansa itse turvassa, kun mua ei nyt tällä hetkellä kiusata. Kyllä. Ja sitten se on vaikea ehkä lähteä puuttumaan sitten, että mä joutuisi itse siihen niin kuin tullilinjalle tietyllä tavalla. Joo, kyllä näin on. Ja se, että esimerkiksi juuri näin varhaiskasvatuksen tuloksia tästä työpaikkakiusaamisesta, niin suurin piirtein samanlaisia ne olivat ne luvut, mitä muillakin toimialoilla kaiken kaikkiaan, mutta siellä oli erityisen korkealla tasolla viimeisessä mittauksessa se, että näistä 26% muistaakseni se luku oli semmoinen, jotka koki kiusaamista, häirintää, ulkopuolelle jättämistä tai vastaavaa, niin koki, että yli 70% niin kuin työkaveri oli se, joka kiusasi. Niin sitä mietittiin kovasti, että johtuiko se siitä, että on niin valtavasti se työtaakka lisääntynyt sielläkin, että ei joudeta sitten yhdessä keskustelemaan, ei ole yhteisiä kahvihetkiä, yhteisöllisyys alkaa rapautua ja tästä syystä sitten epäasiallinen käyttäytyminen yleistyy. Kyllä. Ja esimerkiksi sitten taas toisaalta sairaalamaailmassa on paljon puhuttu ostrakismista, mikä tarkoittaa tämmöistä ikään kuin ei mukaan ottamista. Eli ei kysytä mielipidettä, taikka ei oteta mukaan kahvilla, joskus sattuu olemaan semmoinen hetki, että kahville päästään, niin ei oteta mukaan. Niin tätähän koettiin valtavasti siis. Oli 2 yliopistosairaalaa tutkimuksen kohteena, niin sieltä peräti yli 70% kertoi kokeneensa tällaista ulkopuolelle jättämistä. Ja tutkimusten mukaan tämmöinen ulkopuolelle jättäminen tai vaikkapa kiusaaminen, tämän tyyppiset asiat, niin ne aiheuttaa sosiaalista kipua, joka on ihan fyysiseen kipuun rinnastettavaa kipua. Ja
Oikeastaan siinä on niin kuin stressissäkin niin 2 vaihtoehtoa ihmisen reagoida siihen sosiaaliseen kipuun. On se, että ihminen vetäytyy, passivoituu, masentuu, taikka sitten käy aggressiiviseksi. Joo. Eli kuka sitä haluaisi oikeasti? Ei kukaan. Aikana, jolloin kaikki tekijät tarvitaan työpaikoille tekemään työtä. Joo. Ja se on kyllä tärkeä asia, niin kuin minusta tämä kanssa, että semmoinen kiusaaminen on tavallaan helppo niin kuin ehkä niin kuin todentaa tai havaita tai nähdä kiusaamisessa, mikä sanotaan pahasti. Jaa. Käytetään ikävää kieltä taikka saatikka ollaan fyysisesti väkivaltaisia, mutta ihan ikävä kielenkäyttö tai joku työtehtävien lisääminen tai joku tämän tyyppinen, sehän on niin kuin helppo niin kuin nähdä tietyllä tavalla. Tai jonkun epääminen niin asia, mutta sitten taas tämä tämmöinen hienovaraisempi tosiaan, että mennään kahville ilman jotakuta henkilöä tai ei koskaan kysytä mielipidettä tavallaan joltakulta, mitä on niin kuin vaikea osoittaa, että eihän tässä nyt mitään kiusaamista ole, mutta jos aina jää virtainen tai kemppainen, jolta ei kysytä hänen näkemystään johonkin asiaan vaikkapa, ja aina on Kolehmainen ja Makkonen, keltä kysytään, niin sehän luo jo sen tilanteen, että tässä ollaan eriarvoisessa asioissa. Ja me on hirveän vaikea ehkä niin kuin osoittaa sitä, että taas multa ei kysytty, taikka oletteko te mennyt kahville ilman mua tai sen kaltaista. Kyllä, sitä alkaa luulosairaaksi tämä ihminen helposti tulla niissä tilanteissa juuri. Et sen takia minusta olisi tärkeää, että oikeasti tartuttaisiin siihen ja mietittäisiin, että minkälaisin pelisäännöin me pidetään nollatoleranssia tässä kiusaamisessa ja uskalletaan ottaa esille sitten asioita. Että otetaan vaikka sitten luottamushenkilön mukaan, kun mennään esihenkilön luokse puhumaan, jos ei yksi uskalleta, jolloin se asia otetaan ne virallisestikin käsittelyyn. Ja sitten aina, jos ei ne kotikonstit riitä, niin, tai työpaikkakonstit voi sanoa riitä, niin sitten on aluehallintovirasto, johon voi tehdä kantelun, joka sitten tarvittaessa alkaa selvittää asiaa. Että työterveyshuolto on myös siinä välissä vielä ennen aluehallintovirastoa, että siihen voi jollain tavalla olla yhteydessä. Tämä on aika monimutkainen kuvio, tämä työpaikkakiusaaminen, kun mietitään esihenkilön roolia sitten kanssa sillä tavalla, että hän voi paljon auttaa, vaikka joskin ryhmätilanteissa ja keskustelutilanteissa, että hän pyrkii niin kuin tasapuoliseen tavallaan huomioon ottamiseen ja just kysyy mielipidettä eri ihmisiltä ja jakaa työtehtäviä ehkä tasaisesti ja tämän tyyppisiä asioita, mutta että sitten taas kun esihenkilötkin on ihmisiä, joilla on kavereita ja jonka kanssa tulee paremmin juttuja, jonka kanssa tulee huonommin juttuja tällä tavalla, että se on aika niin kuin vaativa homma se esihenkilönkin rooli siinä, että miten pysyy tasapuolisena kaikkia kohtaan, niitäkin kohtaan, mitä hän ei ehkä tunne niin hyvin tai joista ei pidä niin paljon tai tämän tyyppisiä asioita. Että. Joo, ja sitten jotenkin minusta tuntuu, että kyllähän esihenkilökin tarvitsee kavereita työpaikalla, mutta se hänen kohdistuu valtavan suuri vaatimus siitä, että hän kohtelee kaveriaankin tasapuolisesti, että yksi johtamisen tärkeimpiä piirteitä on tietysti se, että sä oot reilu ja tasapuolinen kaikkia kohtaan, että pyrit kohtelemaan tasapuolisesti ihmisiä. Ja itse ajattelen tämän tyyppisesti, että jos on kyse sen tyyppisestä tilanteesta, että joku tämmöinen ikään kuin tavallinen työkaveri heittää herjaa, mistä mä en tykkää, tai on menty vaikka kahville ilman mua tai tämän tyyppistä asiaa, niin se on ehkä niin vielä helpompikin ottaa ehkä puheeksi, että hei, että miten tässä nyt tapahtuukaan ja miksi toimitte noin. Ehkä se vaatii rohkeutta, mutta sitten just tämä, että jos on semmoinen henkilö, jonka käyttäytyminen on semmoista jatkuvasti semmoista ikään kuin ehkä vähän poikkeavaa ja negatiivista sun suuntaan, niin se voi olla aika vaikea sitten niin kuin, miten se kanssa niin kuin operoi tavallaan tietyllä tavalla. Että. On. Ja esihenkilöltähän se vaatii sen, että sä otat selvää oikeasti, että sä haastatat molempia, tai sitten jos jo useampiakin ihmisiä, niin juttelit ensin erikseen heidän kanssaan, että saat selvää, että mitä oikeasti on tapahtunut, mitä konkreettista tähän on liittynyt, jonka jälkeen sä voit ottaa kaikki osapuolet yhteen keskustelemaan sitä asiasta, että miten siitä päästään eteenpäin. Ja hyvin usein on hyvä, että tehdään kirjallinen sopimuskin, että miten tämä lopetetaan ja miten seurataan asian kehittymistä, koska monesti sillä on tapana sitten, että se tursahtaa taas jostain kolosta uudestaan esille, jos sitä ei vartioida sitten millään lailla. Aivan. Just juttelin mun ystävän kanssa eilen illalla, kun valmistanut tähän podcastiin, että hän oli mukana tämmöisen tukihenkilönä tämmöisessä kiusaamistilanteessa ja oli tehty tämmöinen sopimus ja ihan 2 viikon välein kokoonnuttu katsomaan, mikä on tilanne nyt ja mikä on tilanne seuraavaksi. Että se vaatii kyllä esihenkilöltä aika vahvaa luonnetta ja vahvoja toimenpiteitä, että uskaltaa ja näkee puuttua tähän asiaan. Mitäs vielä, jos ottaa tämän työpaikkakiusaamiset tämmöiset ikään kuin,
seuraamusnäkökulmasta. Jo viittasitkin jonkun verran siihen, että se voi olla aika vakava asia yksilön näkökulmasta, mitä siitä voi niin kuin seurata työpaikkakiusaamisesta. Eikö niin? Että siinä voi tulla masennusta, työkyvyttömyyttä, ehkä vielä pahempia asioita. Kyllä, näitä kaikkia on ollut seurauksena. Mulla on yksi henkilö, joka on lähestynyt minua asiassa ihan hiljattain ja hän itse on sairauslomalla tällä hetkellä juuri tämän vuoksi. Ja hän ei voi irtisanoutua missään nimessä työstään juuri taloudellisen tilanteensa vuoksi. Ja on todella suurissa vaikeuksissa ollut sitten sen tilanteen kanssa, koska ihminen alkaa uskoa pikkuhiljaa sitä, mitä hänestä puhutaan ja miten häntä kohdellaan, että hän on huono, että se vaatii sitä taistelutahtoa, että lähtee viemään asioita eteenpäin. Ja monesti niin kuin kohtuuttomastikin, koska jos on jo siitä masentunut, niin se ei niin kuin ole omiaan lisäämään sitä halukkuutta sitten lähteä viemään asioitansa eteenpäin. Eli sillä on niin kuin yksilöseuraukset aika traagisia voi olla ja pitkäkestoisia. Kyllä. Se on hyvin niin kuin merkittävä. Niin just tätä niin mietin tässä tosiaan, että kun me voidaan niin paljon tavallaan auttaa toisiamme antamalla myönteistä palautetta ja kehumalla ja innostamalla. Ja todella saadaan niin kuin toisemme niin kuin liekkeihin. Niin se toinen puoli on myös olemassa. Että voidaan niin kuin sammuttaa se liekki hyvin tehokkaasti. Ja ihminen voi alkaa uskomaan, että musta ei olekaan mihinkään. Mä en pystykään tähän. Että se on niin kuin, mä jotenkin, mitä vanhemmaksi mä tuon, sitä enemmän mä niin kuin uskon siihen, että se ympäristön tavallaan niin kuin viestin sua kohtaan on todella tärkeä asia siinä, miten paljon saat niin kuin itsestäsi ikään kuin irti mihin tahansa asiaan. Elämässä ylipäätään ja työelämässä sitten varsinkin tässä yhteydessä, kun puhutaan siitä, niin se on iso juttu se viesti, mikä tulee sun tekemisestä. Kyllä, ehdottomasti, että sä voit vaikuttaa valtavasti toisen ihmisen arkeen, arkipäivään, että kahdella tavalla viemällä ne voimat, taikka sitten kasvattamalla niitä voimia. Ja nimenomaan ainoastaan sillä, että asioista keskustellaan työpaikalla, niin sillä päästään eteenpäin, että ei siinä mitään muuta konstia ole. Ja on nähnyt, että tämmöisiä niin kuin 20 vuoden jumeja on saatu laukaistua sitten, että niinkin kauan on saattanut jollain tavalla olla hankalaa se kanssakäyminen joidenkin ihmisten taholta, niin on saatu aikaan muutoksia, kun on oikeasti alettu miettimään, että mitä tälle asialle tehdään. Et sen takia kannustaisin kyllä kaikkia tarttumaan näihin asioihin. Ja jos ihminen kokee jostain syystä, vaikkapa sukupuolisen suuntautuneisuuden tai ehkä erilaisuudenkin, ehkä kansalaisuuden, siis niin monenlaisia syitä voi olla, josta tämä lähtee, tämä kiusaaminen, niin ottamaan sen esille, menemään keskustelemaan oman esihenkilönsä kanssa. Ja sitten jos hänen kanssa ei pysty keskustelemaan, että kokee hänet häiritsijäksi, kiusaajaksi, niin sitten taas ylemmän esimiehen, taikka sitten luottamushenkilöstön puoleen, työsuojeluhenkilöstön puoleen. Ja aina löytyy joku taho, joka voi auttaa siinä tilanteessa. Ja mahdollisimman nopeasti, että se tilanne ei pitkittyisi, jolloin se jumi kasvaisi entistä isommaksi ja taakka kaiken kaikkiaan. Taloudellisesti, yhteiskunnallisesti ei varmaan ole sitä laskettu edes, että kuinka paljon euroja se aiheuttaa se, että tällaista tapahtuu työpaikoilla, koska koko työyhteisö saattaa olla sitten jumissa tämmöisen takia. Kyllä. Joo, nämä ovat ihan valtavat ne kustannukset, mitä tulee tämän tyyppisestä tavallaan niin toimimattomasta työyhteisöstä. Kyllä. Ja kiusaaminen voi olla kahden ihmisen välillä, tai se voi olla niin kuin, koko yhteisö kiusaa yhtä henkilöä, tai esimiehen ja alasen välillä, tai esimiehen ja yhteisön välillä. Ehkä on aika monenlaista versiota. Mäkin olen ollut itse työnohjaajana sitten niin selvittämässä semmoista, missä työyhteisö kokee, että esimies kiusaa vähän niin kuin kaikkia tai sen tyyppistä. On hyvin monenlaista kuvioa, mutta jos vielä miettii tämmöistä näkökulmaa, että miten sitten tämä, niin kuin tämä ennaltaehkäisy, kun mä itse jotenkin ajattelen näin, onko tämä monessa asiassa, kun on tapahtunut jo se ongelma. Niin. Totta kai silloinkin tarvitaan apua, hyvä, että sitä on saatavilla mihin tahansa fyysiseen tai psyykkiseen asiaan, mutta se on aina niin kuin, vähän niin kuin vaikea tilanne, kun ollaan jo siinä huonossa tilanteessa. On tullut jo sitä depressiota ja on tullut jo sitä ahdistusta ja on jo sanottu niin kuin pahasti, että ehkä se ennaltaehkäiseminen on kuitenkin niin monessa asiassa niin kuin se tosi tärkeä juttu. Itse ajattelen siis näin. Niin mitä sä ajattelet, Marja-Liisa, siitä, että mitkä on sellaisia ennaltaehkäiseviä toimenpiteitä työyhteisössä liittyen tähän kiusaamisnäkökulmaan? Miten sitä voidaan, niin kuin, ja voidaanko tavallaan niin kuin työyhteisö- ja organisaatiotasolla niin kuin lähteä siitä, että ettei tämmöiseen niin kuin jouduttaisi? Mitkä on niitä semmoisia suojatekijöitä tai rakenteita? No ainakin suojatekijä on se, että olisi olemassa pelisäännöt kiusaamisen ja häirinnän varalle, niin kuin monella työyhteisöllä onkin.
Ja että niitä aina silloin tällöin käsiteltäisiin sitten myöskin niitä pelisääntöjä, että kaikki tietävät niitä olemassaolon perehdytyksessä esimerkiksi kerrottaisiin siitä, että ne on olemassa. Että jokainen tietää, jos tämmöistä havaitsee, mitä tehdä siinä tilanteessa, ettei se ole sitten epäselvää. Mutta noin yleisemmin ottaen ehkä työhyvinvoinnin kehittämisellä tähän voidaan tarttua, että ei olisi niin kiirettä ja aikapaineita siellä työyhteisössä, jotka saavat ne tilanteet räjähtämään siellä helposti ja ehkä jatkumaan sitten pitempäänkin. Eli on olemassa työhyvinvointisuunnitelma vaikkapa vuodeksi eteenpäin, jossa otetaan ne keskeiset asiat esille, mitä tänä vuonna kehitetään yhdessä työkavereiden kanssa, tuunataan työtä helpommaksi ja mukavammaksi tehdä itse kullekin, niin nämäkin on osaltaan ennaltaehkäisemässä sitä, ettei tämmöistä välttämättä tarvitse syntyäkään siellä työyhteisössä. Ja yhteisöllisyyden pelisäännötkin voisi olla, että just tämmöisiä, että tervehditään todella kaikkia ja otetaan huomioon ja seurustellaan yhdessä kaikkien kanssa. Että on vähän semmoista väljääkin seurustelua, ettei ole pelkästään yhtä asialistaa kaikki työnteko, vaan oikeasti on semmoista vapaamuotoistakin, jossa opitaan tunteen toisten vahvuudet ja hyvät ominaisuudet ja etsitään yhdessä tähtihetkiä tai tämmöisiä, että niin kuin missä me ollaan onnistuttu yhdessä. Tämmöinen, voi sanoa, että kun huomaa valon, niin jaksaa paremmin pimeyttä. Joo, kyllä. Ja se erilaisuuden tavallaan niin kuin kunnioittaminen on kanssa, mistä vaan puhutaan vähän myöhemmin vielä lisää. Että me ollaan niin kuin ihan biologiselta ominaisuuksilta vähän erilaisia me kaikki ihmiset. Kyllä. Että sen erilaisuuden kunnioittamiseen voidaan niin kuin päästä myöskin. Ja mä olen miettinyt joskus, että niin kuin monta kertaa niin kuin puhutaan ehkä paljon asioista. On kaikkia tykypäiviä ja on hyviä luentoja ja on hyviä podcasteja. Joku kuuntelee tätäkin podcastia jossakin vaiheessa. Mutta kuitenkin asiat ei välttämättä kuitenkaan sitten muutu kovin helposti. Mä olen miettinyt sitä, että onko se jotenkin näin, että ihmiset voi kuunnella podcastin tai kuunnella luennon, käydä jotka on tärkeää, on hyvä juttu. Sitten katsoo A-studioon ja katsoo, menee harrastuksiin ja ne unohtaa sen ja kaikki jatkuu entiseen malliin. Että se asioiden niin kuin muuttaminen vaatii ehkä aika paljon semmoista niin kuin tahtotilaa ja oikeasti toimenpiteitä, että minä teen tiettyjä asioita, että tämä muuttuisi. Jos saat kiinni, mitä mä niin kuin haen tässä. Mä tiedän sen ja sen takia mä oon aina päättänyt aika paljon teen puhujakeikkaa, luentokeikkaa, niin mä aina päätän siihen, että ota tästä yksi asia mukaasi työyhteisöön, jonka viet, niin ne 400 ihmistä, jotka siellä istuu, niin tapahtuu 400 asiaa työyhteisössä. Että se ei vaadi loppujen lopuksi se yhden jutun, minkä sä oivallat ja sovellat sen omaan itseesi ja viet sen työyhteisöösi, niin alkaa jo tapahtua. Että vähän niin kuin just biologiassa, solubiologiassakin joku yksi voi saada aikaan valtavan muutoksen, joku yksi geeni siellä, kaikki muihinkin. Niin siinä mielessä tämä sama juttu, että se ei paljoa vaadi, vaan se vaatii sen yhden asian. Ja kun yksi ihminen muuttaa toimintaa, niin toisenkin on pakko reagoida siihen jollain toisella tavalla. Joo, kyllä. Joten ihan totta, että helposti tulee niin kuin valtava määrä muistiinpanoja ja sitten kuitenkaan mikään ei johda niin kuin mihinkään niistä muistiinpanoista. Että mä oon tämmöisen kuullutkin jostakin, että tunneluennosta ihminen muistaa keskimäärin yhden lauseen. Niin. Mutta jos yhden lauseen pistää niin kuin käytäntöön, tosiaan me puhuttiinkin sun kanssa aikaisemmin, että kun mä itse vaikka mä oon tämmöinen vähän niin kuin ehkä niin kuin jovialin oloinen kaveri lähtökohtaisesti, niin mullakin on vähän taipumusta semmoisia alakuloa välillä ja sen tyyppisiä asioihin, niin mä joka aamu ja joka ilta teen tämmöisen kiitollisuusharjoituksen, jotta mä treenaan itseäni niin kuin siihen suuntaan, että mä näen sitä hyvää elämässä ja myöskin päivän kuluessa. Vaikka tämän keskustelun jälkeen voi miettiä, että olipa hyvä keskustelu ja tästä mä voin kiittää illalla. Että siis just, mä tarkoitan täällä sitä, että joku niin kuin muuttuisi, niin mun täytyy itse tehdä niitä toimenpiteitä. Kyllä. Näin on, että älä valita, vaikuta, voisi sanoa. Joo. Että se on se keskeinen teema, että tee jotain. Että se ei valittaminen hyödytä yhtään mitään, vaan se entistä syvemmälle suohon viepi, vaan se, että asioille tehdään jotakin. Kyllä. Puhuttiin työkavereiden kanssa kerran, että se on vähän käytävä marinaa. Että siinä me ollaan aika hyviä ne käytävä marinassa. Sekin voi olla oma pointtinsa, että mä juttelen kollegan kanssa, että okei, tämä vaivaa ja tämä on hankalaa. Mutta sitten jos lähdetään oikein toimimaan sitten onko asia niin kuin eteenpäin viemiseksi. Me voidaan varmaan kohta, kun sulkea tätä meidän ensimmäistä keskustelua, mutta vielä ehkä lyhyesti tämmöisen, niin kuin, ottaisin pari asiaa tähän loppuun. Että jos mietitään nyt työpaikkakiusaajaa, nyt käyttää vähän tämmöistä termiä, se nyt välttämättä on niin hyvä termi, mutta että
Mehän puhuttiin just, että me kaikki voidaan joskus olla joskin tilanteessa olla sitä, mutta jos on tämmöinen henkilö, mikä niin kuin oikeasti tavallaan niin kuin jatkuvasti toimii sillä tavalla, että muut voi huonosti. Kun tämmöistäkin on. Sekin me tiedetään. Tässä voisi viitata vain johonkin valtion päämiehiinkin vähän tietyn tyyppisillä persoonallisuuksilla, mutta ei nyt tehdä tässä kohtaa sitä, mutta se että, niin kuin, että mitä pitäisi sitten tavallaan niin kuin tehdä lainausmerkeissä sille kiusaajalle, että mitä interventioita sitten pitäisi tehdä, jos on semmoinen käyttäytymismalli, mikä niin kuin toistuu ja ihmiset siltä kärsii, niin mitkä on ne toimenpiteet sitten tavallaan siihen suuntaan? Voiko siihen vaikuttaa millään? Kyllä siihen voi vaikuttaa. Mä otan esimerkiksi yhden palvelutalon, jonka esihenkilö oli jossain koulutuksessa, kertoi oman esimerkin, että heillä oli semmoinen valtavan niin kuin vaikea työntekijä siellä, joka vaikutti siihen koko työyhteisön henkeen valtavasti. Hän ei tervehtinytkään ketään. Ja hän yhtenä aamuna päätti alkaa tervehtimään tätä työntekijäänsä. Ja pikkuhiljaa tämä työntekijä alkoi tervehtiä häntä ja kaikkia muitakin työntekijöitä. Ja tapahtui eräänä päivänä, että tämä palvelutalon ylinjohtaja irtisanottiin väärinkäytösten vuoksi ja syntyi oikeusprosessi. Niin tämä esihenkilö kysyi meiltä porukoilta, että arvatkaa kuka oli hänen paras tukijansa tämän 3-vuotisen oikeusprosessin aikana. Tämä entinen nilkkityöntekijä. Eli myös sitä voi kokeilla, että aletaan kohdella hyvin tätä ihmistä. Otetaan häntä huomioon. Se voi siitäkin johtua, että hän toimii huonosti sillä työyhteisössä. Mutta pelisäännöt ennen kaikkea tietysti on. Tämähän voi olla yksityistapaus, minkä nyt kerroin, mutta kuitenkin hyvä sellainen, että miksi tälläkin tavalla ei voisi toimia. Aivan. Pelisäännöt ja sitten tosiaan varmaan tämä, niin kuin tämmöisen mä tästä keskustelusta ehkä otan mukaan niin kanssa tämä, että meidän kaikkien pitäisi niin kuin ihan kollegoina olla hereillä siinä, että me niin kuin tavallaan ei uumisteta ikään kuin silmiä asioita ja pyritään semmoiseen niin kuin tavallaan semmoiseen myönteiseen vuorovaikutukseen ja ei pelkästään todeta, että aha, Virtasella menee heikosti, kun tuo Makkonen kiusaa sitä, vaan jollakin tavalla niin kuin oltaisiin ehkä yhteisönä jotenkin hereillä tämmöisten asioiden suhteen. Hereillä olo, sitä hyvin sanoit tuossa, että sitä me tarvitaan, että havaitaan ja tunneälykkyyttä kasvatetaan myös, että havaitaan toisten tunteita, mikä sekin on taito, jota voi lisätä. Joo. Ja siihen voidaan varmaan kohdella sitten tässä meidän toisessa keskustelussa niin kuin tarkemmin, mutta onko tämän teeman loppuun mitään, mitä haluat vielä, onko riittävästi katsottu nyt näitä eri näkökulmia, onko joku asia, mikä haluat vielä tuoda tähän tematiikkaan mukaan ennen kuin mennään sitten seuraavaan keskusteluun? Minusta tuntuu, että me ollaan aika laajasti käsitelty tätä, että todella tämmöistä työpaikkaa, kiusaamista ja asiatonta kohtelua on jokaisessa työyhteisössä jossain määrin, mutta sitä ei tarvitse olla niin paljon, vaan siihen voidaan aina tarttua ja puuttua. Ja on olemassa pelisäännöt, joiden kautta sitten siihen voi puuttua. Että ei jätetä ketään yksin. Joo. Kiitos Marja-Liisa. Tämä oli loistavaa. Kiitos. Jatketaan hetken kuluttua.